No niin, hyvää päivää täällä on superlännän. Ja sitten näin pelataan taas CS:n parissa. Pelataan tänään taas asettui veriä. Viime jakso saamme näin. Viime perässä me hävittiin. Tiin kuplestone. No niin, mennään peliin, katsotaan kuinka meillä siinä käy. Joo, mennään kokeilemaan. Ja tällä leikki. Let's roll. No niin, pelataan leikki. Saavaripaikka saa yksi saitti. Aloitetaan keteloilla. Hello? We must work together. Chuva blöj. Kiverit on siellä onnille. Kolme nolla. Go, go, go! Is water. Nice.
down. Tyyppi vaan ampuu. Nope, okei. 97. Se kaks. Time to earn our stories. He's up. Counter-terrorist win. Nyt se tuli hoittaa. Tämä on yhtään. Let's do this and get back in time for chow. Tuo on melkein kaikki. Nyt sinne meni. Sain kaksi voittaa. Hmm.
vielä kaikissa ottaa voittaa. Ja tää video alkaa olla tässä näin. Kiitos paljon, että tämä video oli. Muistaa painaa pieniä peukkua. Kaikki laamassa kommentoimassa. Tää kun te palannut tätä Wingmania. No niin, se ensi video on siihen asti. Nyt se on. Moi!